Vauhtoski! Tervehdys taas, ja nyt pelataan Modern Warfare 2, koska I don't give a fuck. Joo, mä veikkaan, että kukaan ei halua katsoa MV2, koska se on niin vanha peli. Mutta mulla ei ole rahaa ostaa mitään uusia Call of Dutyja, enkä taatusti ostaisi vaikka olisi rahaa, sillä ne on täyttä samaa paskaa. Paitsi ehkä muutama poikkeus on, mutta... Joten... Minä nyt pelaan tätä, koska tää on mun lemppari muutenkin jo, niin. Ja nyt mulla vaan sattuu, tulee hirveä himo pelata tätä, koska la. Oi, siellä on joku kimppuun. Ja miksi mulla on smoke-granaatti, mä en tajuu. Oo, mä sain first bloodin. Oo, by the way, mä oon mestari tässä pelissä. Mä varmaan leikkinyt tätä paljon. Teen tästä joku kollis. Kollasi. Tai sitten mä teen tästä semmosen tunnin pituisen pelailu, jota kukka ei katon loppu. Oh yeah, saatiin tappua. Wow. Koittaa saada nuke. Mulla taitaa olla nuke valmiina killstreakissä. Nyt vetää nuke. Oh fuck! Täällä on vihollinen lähellä. Ah, mitä? Ei mukaan toiminut se puukko. Täyttää kuseetusta. Tää on ihan paskapeli. Smoke, koska se on hyödyllinen. Siellä ketään mennään sisälle. Fuck you! Okei, napataan tuo yksi mulkka. Fuck, mä en osaa pitää hirtä tasaisena. Tottukaa siihen. Ah! No niin, kattokaa tätä, mä vedän quadi. 3, 2, 1, tadaa. Fuck, se ei toiminut. Smoke. Tupakointi on pahasta. Au. Okei, tämä äijä kuolee. Yeah. Okei, tämäkin äijä kuolee. Joo, kyllä, kyllä. Kaikki on niin noobeja. Kaikki nelivuotiaat sai lahjaksi. Missä sinulle se uusin Call of Duty? Äiti, tää on 5 vuotta vanha! Oi, vähän on huono. Älä kiittääkö näillä pelitä, että mennään tänne suojaan. Okei. Okay. Kukku! Oh my god! Me saatiin Predator, ommuky. Nyt tulee niitä tappoja! Ei vittu, tuli vaan yksi tappo. Ei! Hitsi, mä oon saanut chopperin, tai ihan perseestä. Vitu hakkus. Jee, me saatiin tappo, hieno. Okei, mä sain... Ai, mä tuhosin helikopteri, okei. Selvä. Mitenhän sekin kävi? En tiedä. Vähän nää on perseestä nää pelaajat. Siinä se itkee, kun kaveri kuoli. Voi nyt. Ei ehkä kannattisi jää siihen kurkki. Ja täällä kuolee toinen äijä. Me saatiin taas Predatori. Ja jos nyt... No, tee se! Ammu! Lauo! Aah! Älkää kysykö mistä... MITÄ?! Ei perse! Bullshit! This is bullshit! Miten me mukaan hävittiin? Mä olin niinku paras. Did you know? Mä sain aivan helvetisti tilaa ja pelaamalla MV2. Mutta ei se enää tapahdu. Kokeillaanpa vähän sniputta. Et oo tosissa, sillä oli painkiller. Noin. Mitä? MITÄ?! Tää lakaa! Aaaaah! Et oo tosissas! Headshot! Motherfucking headshot! Joo, lol. Vittu! Oi, mikä quickscope. Okei, nyt vaihdetaan takas siihen Antionne. Headshot! Ja double kill! Oh yeah. Tää on liian helppoo. Vittu! Ootko nää tosissas? What the fuck? Ohoi, mikä taktiikka toi oli. Se oli täysin tarkoituksellinen. Mitä? Ootko nää tosissas? Taas tämä lagisyy. Headshot. Vittu.
Oh yeah. Joo, siinä oli kolmas. Aaaaah! Jeee, umpia noobeille. Onko nää tosessa? No, fuck this! Mä vaihan peliä. Oh yeah, estate. Au. Mä murran mun sormet täällä. Sniper! Aha. Miks mä spektaan? May I ask? Onko tää jokin haksiservo? Miks mä spektaan? Me häivytään täältä. Aha, joo. Aha, ja täällä on helvetti meneillä. Hieno. Joo, tällä lähtee. Kyllä. Kyllä, kyllä, kyllä. Ohoi! Mä tein voitto tapaa! Fuck yeah! GG! Kyllä, GG, GG. Mä just huomasin syyn, miksi mun olisi pitänyt nauhoittaa erikseen nämä ääniroidit. Oi, me saatiin yksi tappo, mutta se oli voittoa se. Match winning, most copet skills, oikeesti. Joo. Okei, tää oli tässä. Toivottavasti tykkäsitte, mä voin tehdä ehkä tätä lisää, mikäli mua ikinä huvittaa. Nähdään seuraavassa videossa. Hei, hei, hei. What the fuck? Se piti loppua tän nauhoituksen. Tää on paskaa tää OBS.